Jaha, hyvää päivää. Tuo Temuhan se on hyppinä silmille nyt tulla. Internetissä mainoksia tyrkkiä. Ihmiset on tehnyt videoitakin niistä, tilloavat sitä Kiinan paskoa sieltä, niin miksipä en minäkin? Teinpähän pienen testitillauksen, että mitä sieltä tulloo, jos sieltä tilloo jotta. Onko sinne päinkään? Vois vastaisuudessa tilata sieltä jotta, ehkä sitten jos sieltä suop mitään hyvää. Halappoo se ainakin, jos ei muuta. Katsotaanpa. Pöytä on sekaan. Kuka liittoa sote? Ihme homma, se sotkeutuu aina. Mieti, että semmoista pientä ja... Anteeksi. Pientä ja halappoo, eiku halappoo ja pientä ja... Mikä ei nyt vaikka harmitakaan, vaikka tulisi mitään sattunut. Kato. Pieniä on pussukat, mitähän nämä sisältää. No, tuota. Tää tuosta ensinnäkin. On se, jos ne on kiviä vaikka pakannut, herra isä. Haha, kiviä! Valiekö muovin kappaleita, sekinhän voi mahdollista olla. Olisiko meillä matto vaihtee missä tässä romulajassa? Ihan pirruuttaan tilasin kivi. Jostain syystä se suositti mulle kiviä. Niin on helppo pistää pari euroa kiveksi. Valo on vähän huono kyllä. Mitähän tiilen kappaleita oli? No, kiviltä ne näette. Tiiä, vaikka ovat kivi. No työ tiedätte, mitä minä näille tiedän. Nämä laitetaan sitten tuonne kiilotusrumppuja. Ihan nämä niinku ruokakiven näköisiä kokkareita on, että ei näitä missään rummussa ole ainakaan vielä pyöritellyt. Niin, kiilotusrumppuhan nämä sitten laitetaan, kun rummussa tilloa on. Enpä olisi ikinä arvannut, että tillo on Kiinasta kiviä, mutta tsekkipäivä on nyt nähty. Onkohan näissä mitään myrkkyjä, tämän keo? On niissä väriä kaiken näköistä. On tallissa vähän tuo valaistus huono. En tiedä. Onko nämä oikeita kiviä? Mistäpä sitä tietää? Sehän sitten selviää, kun pannaan rumpuun näitä, että... Mitenkä näille käy? Osa varmaan on rumpuun meneviäkin. Mitäpä näistä sanois? En tiedä. Annaan tuonne kaikki. Mene suun. Jaa, mitäs tämä sisään? No kiviä varmaan, mutta... Mutta. En edes muista mitä. Minä vaan jotain laittelin ostoskorria sille sipulle. Hienossa rasiassa on nuo. Mä oon jotta arvotavaratavara. No, kiviä tilaisia kiven näköisiä minä sain, niin ehkä tältä voisi uskaltaa jotain tilalla. Tässä nimittäin
tilata tähän kameraan se mikrofoni. En minä raaski kalliita ostun. Sieltähän saa halavalla. Mister Etokonkelohan tilaili sitä ja ihanhan tuon tänä pelaa. Pellova olon. Mikspä en minäkin. No. Nyt on Kiinan kivi ja Kiinan rumpuun pannaan Kiinan kivi. Niin hän on kuin kotona. Kuvataanpas tuossa valakkeella alustalla vähän. Näkyisikö ne yhtä paremmin? Nyt on hankalasti sanoa, että mitä nämä on. Laji. Nuo on jotta vartsia varmaan, kun kirkkata ovat. Kirkkata ovat kuin mitkä. Oh. Tuossa on jotain keltavartsia. Onko nämä nyt sitten oikeita kiviä vai mitten nämä on? Kukaapa noista tietää? Tuo on niinku jotta... Mitä liekkä? No siinähän yksi rummullinen melkein on. Niin pannaan nämä pyörimään, kun... On rummussa tilla. Tää vähän rapsutella näitä jollain... Veetellä, että... On siinä osa semmoista oikein kovaa olosiakin. Tuokin on jostain mistä liekki. Palaan. Joo, tää hukkapaloja jostain nämä varmaan. Noi. Temu on testattu. Kiviä tilasi ja kiviä sain. Ainakin kiven näköisiä. Mutta näitä tullaan tässä kahtelemaan joku päivä, kun pannaan rumpuun, että ruppeeko ne kiiltämään mitenkään. Tuossa on violeti. Violetin sävyinen. Että semmonen Temun tilas testas on se. Joo. Mutta palataan näiden kanssa. Nyt ei rumpuihin sovikka, mutta tuota... Mutta. Pitää panna ne pieleen, mutta ei unohtu. Mistä minä... Tuolta. Mutta katsotaan viikon... Tai tuota pyhänä vai milloin, koska minä noita tyhjentelen, niin... Jos tyhjä rumpu suohan, niin pannaan... Kiinan rumpuun Kiinan kiviä pyörimään sitten. Mutta tämmönen. Ehkä minä uskallan sen... Muutaman euron mikin laittoi Kiinasta tilaakseen sitä, mikä lemu se on oikein. Joo, palaattaa asiaan. Eiku heppi.